Tervetuloa Break 60-sarjaan. Hienoa! Break 60 on sarja, missä mä pelaan vaihtuvien vieraiden kanssa punaiselta tiiltä ja tavoitteena on takoa tuloskorttiin 5 alkava luku. Päivän vieraana on Jere Karalahti, jonka meritit kaukalossa kaikilla on varmaan tiedossa. Vittu, mä vedän tuosta läpi. Tänään nähdään, taipuuko pehmeät tassut golfiin. Mun nimi on Henrik Koivisto ja tervetuloa mukaan. Toi ei haittaa niin paljon, että toi menee veteen. Mä voin likasella on puhdis. Anna se Sakson ykkönen sieltä. Sakson? Niin. Taas rikso. 51-vuotias, ne ei näe enää. Ei. No niin. Onko sulle säännöt selvät? Oh. 12 alle mä laskin, että me tehdään 2 eagleä ja 8 birdiä. Ja loput voidaan sitten lasketella paari. Se vaatii vähän nyt semmoista niinku onnistumista. Niin onneksi sulla on kato kierroksia alla. Niin. On. Kato, onneksi ei tullut ihan täysin. Ois tuo klubin katolla. Meinaatko sä yrittää veden yli? Ei. Mihin sä lyöt? Suoraan. Suoraan? Tohon missä osku on. Sinne vähän pidemmälle. Pienellä jengalla tuolta. Okei. Niin väylän mukaan. Niin. On hieno. Se on aika hyvä avaus tohon. Stop. Pysähty. Pysähty. Se oli hieno. Se oli upea. Pysähtykö se siihen? Pysähty. Nyt tietenkin ja paukutat sen sinne. Sinne mä se yritän. Aiku hieno! Onko se greenillä? En tiedä. Kyllä se aika hyvä oli. Jos se riitti. Onko se tanssilattialla? Ensimmäinen heti tanssilattialla. Se oli kyllä ihan hyvä suunta. Päästäänkö heti puttaille? Se oli hyvä alku. Oli. Äijälläkin oli ihan tommonen, niinku, se oli se mitä tilattiin. Niin, vähän tohon noin. Se ehkä vähän valahti tonne. Ei, mulla jäi kyllä vähän vajaaksi. Ei se haittaa, se pikkasen vajaa. Ei se hirveän kaukana vedestä ollut. Ei tääkään huono. Koivu vähän edessä. Kuka niistä? Jukka. No, tosta on hyvä jatkaa. On. Nyt se, mikä 5-6 ja putteri. Sit siihen. Saat aloittaa. Tästä pitäisi muuten saada lähelle sitä. Tää on vähän tämmönen birdiväylä kyllä. Kova. Vittu, se on kova. Ihan liian kova. Huoli pois, heimo hoitaa. Onks kuullut sen? Joo. Tää on kyllä paha. Joutuu vähän se nöpöttää. Ei tullut yhtään vedettyä tollasta treenilyöntiä. Niin. Ei se haittaa. Mä hoidan. Mene. Oi mikä nöpö. Oi. Oi. Se oli hyvä. Ei se käy. No. Paarilla. Paari on hyvä aloitus. Kato, se on hyvä jättää vähän parannettavaa. Kyllä. Ja muutama niitä paareja tästä tulee matkan varrella. Mikä se oli se story? Äijä kävi hakemaan ne painavimmat kirjat kirjastosta, että Joo. tehdään vipunostoja. Kyllä. Kerran viikossa pääsi kirjastoon, niin kävi painavimmat kirjat sieltä, että voi vetää vipunostoa etä ja sivu. Ainoa tässä on taas tää, että kun kausi alussa, niin uusilla mailoilla joutuu vetämään aina. Niin kun eikö yhden kesän pysty aina pelaamaan? Sitten mulla menee ainakin vaihtoon joka kesän jälkeen. Mutta se on hyvä aloittaa aina ihan
tuoreella. Eli reitti on vapaa, tai rata on vapaa. Vittu. Se meni vähän pitkälle ja vino. Vähän toi etäisyys hakusessa. Mut tanssilattialle riittää Heimo nyt. Ai, sä tuut perässä. Miten se on tällä? Hyi! Sitten voi lyödä niinku 100 metrin päästä 50 metriä ohi. Veikkaan, että mennään tuolla mun puolella, tuolta ylhäältä on ihan mahdoton, kun tää tippuu alaspäin tää kriini. Niin... Joo, sulla mennään, koska on se on vielä vähän lähempänä. On hienoa. Ihan semmonen passeli. Tää ei oo kyllä helppo paikka. Mene. Kyllä tästä Varmaan sillä pari jää taas Suvaa. tekemistä. Tää meidän on pakko upottaa. jos ottaa vähän vasemman puolelta vai? Ihan snadisti. Ihan snadi, joo. Menee. Se on nöpö. Nöpö jää vähän vajaaksi, nyt täytyy alkaa pelaa. Tää on niinku siis pakko laittaa sisään. Hienoa, hienoa. Onpa vaikeeta. Tällaista tuuletellaan paarejakin nykyään. No kyllä se on ihan hyvä. Se oli hyvä. Tää oli tärkeä. Hyvä pelastus. Ei muuta kuin 3. kortti. Seuraava on muuten sitten birdieväylä. Hieno up and downi sieltä. Oli hieno putti, oli hieno putti. Mutta sä oot vähän puttailu viime aikoina muutenkin, se ihan himassakin. On, sitten ei se, tiedätkö, kun ei voi oikein itselleen mitään, kun on tämmönen sonni, tiedätkö? 334 punainen näyttää tässä. Niin. Par 3. Mutta se mittaa kuitenkin sen tuolta väylää pitkin. Tässä pystyy oikoa aika hyvin, että melkein Mutta se on tuolla niinku jossain punaisen mökin tuolla jossain. Se on siitäkin vasemmalla. Ihan tuolla. Joo. Mut sit siinä on, tässä menee autiraja, että sit sen pitää mennä myös niinku aika pitkälle. Mä lähtisin sinun lyömään tavallaan ton bunkkerin yli. Se ei pelaa, joka pelkää. Niin. Nyt mä jysäytän. Lennä. Se on hyvä, jos se meni ton bunkkerin yli. Hemmetin hyvä. Jos se meni sen yli, se oli täydellinen. Niin no. Mä lähden kyllä kokeilemaan tonne niinku Joo. aika lailla. Jos ei veikkaa, ei voi voittaa. Ei, se on just näin. Hienoa. Vitsi, kun se on vähän tonne oikealle. Kautta se menee. Ei se mitään. Se olisi voinut oikoa vielä enemmän. Mut miten tää on par 3? Ei, tää on par 4. Häh? Miksi Par tää 4. lukee? Eikö niin onkin joo? Kolmas reikä. No sitten, nyt mä ymmärrän. Joo, yleensä siis tokan väylän jälkeen tulee niinku 3. väylä. Joo. 1, 2, 3. Joo. Ai saa. Ei ollut hyvä toi mun. Oli. Se voi nyt mennä. me lyödään lähelle, kato nyt lähelle lippu ja sitten putti se on. No tuo takalaito. Tääkään paha vielä, tästä tekis vielä. Mut ei tääkään huono, en mä niinku. Joo, tää on hyvä. Tää on hyvä olla tää. Jemmas. Mut siis yllättävän hyviä, täytyy itse kehua sen verran, että niinku. Siis on. Avoslyönnit on ollut niinku. Joo. Tästä hei, se on chippiputti. Kyllä. Birdie-kortti. Onko sä menossa...
Mietit, tässä on Se on vanha mies, sydänlääkkeet, tiedätkö sen esteen poistoon, niin kusettaa koko ajan. Toi just tää, tässä on niinku metsää on niinku 600 hehtaaria, niin kusee talo. Se on se suomalainen unelma. Punainen mummon mökki, niin kustaa sen seinään. Vitsi, kun tää pituus olisi kyllä riittänyt varmaan greenillä. Tai oiskin, mutta vähän olisi tullut vasemmalle. Tarvitsetko apua? Eikä voi tuonne metsään kustaa, kun tiiäksä, siellä on kuitenkin naaraseläimiä. Tiputat se siinä greenillä alas. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Kato! Kato! Siellä on uskomaton lyönti. Se oli hieno. Mut vähän vajaaksi jää. Tää ei ole nimittäin ei ole helppo paikka. No ei se helppo, jos ei osaa. Se on totta. Ai, se on pitkä. Ei jos se pysy. Stop. Jos niinku sitten, kun jatketaan tätä kierrosta, niin jos yrität silleen, ettei koko ajan mun pallolla jatketa. Niin jos jatketaan. Oliko tää muuten eka kerta, kun jatketaan sun pallo? Kun haituttavaksi. Eikö vähän niinku oikean kautta ehkä? Siinä on pieni joona, aika suorina. Mene. Tipu sinne. Oi. Se oli hyvä. Se oli hyvä putti. Siinä oli niinku yritystä. Se menee tosta, kato. Kaukaa. Miksi mä hain noin kaukaa? Se oli vielä kauempaa. Ei meistä ole birdin tekijäksi. Vähän tarttis. Joo, mutta aletaan. Miinusta korttiin. Aletaan pelaa. Nyt on alkulämmöt otettu. No niin, ei muuta kuin. Nyt on sit pitkää väylää. Par femmaa vai? Tää on vielä par nelonen. Tää on paha kyllä punaisilta, koska toi kapenee aika paljon tonne. Sä tiputat kato tohon keskelle väylää. Kyllä. Ne on niin siistejä noi kaikki koivun kaikkeen. Meet on männy. Mä en oikeesti tiedä yhtäkään puuta. Joulukuusi siinä. Sä et tiedä siis minkälainen on koivu. Sä tiedät vaan Jukka Koivu. Niin ja Saku ja Mikko. Muista sit toi vasemmanpuolinen väylä. Niin ei tohon eka ylämäkeen. Sillä on hyviä lyöntejä. Herra isä. Eikö se ole niinku se? Siis se oli täydellinen. Häh? Siis ihan helvetin hyvä. Se oli täydellinen. Se oli siis täydellinen. Tonne pyysit, niin mä laitoin. No, se oli täydellinen. Se oli kyllä hieno. Mä toimitan kyllä yleensä, mitä pyydetään. Toi oli siis niin hyvä, että voisi jättää jopa lyömättä. Se taittuu. Hyvä. Älä. Taisi mennä sinne rajatapaus. Siellä oli vähän huono osuma. Onneks mulla on kato tommonen pelipari. Voi mennä paineettomasti. Täytyy sanoa, että on yllättynyt vähän omasta panoksesta tähän mennessä. Se on ollut hyvä. Siis toi oli ihan todella hyvä lyönti. Pikku väylän muotoinen feidi siihen. Joo. Tässä ei varmaan kahta sanaa kummaa. Anna nyt, jos se pysyy tuolla. Pallolla jatketaan. Tässä on puu edessä. Ei me tällä voida mennä. Niin, toi on vähän sama tosta. Nythän tää on just sitä, että koko aika jatketaan mun pallolla. 82. Mä sanoin vielä Ollille, että voi tulla semmonen päivä, että joutuu vähän kantaa reppuselässä, mutta tässä on käynyt ihan toisin. Niin kyllä mä aamulla tunsin jotenkin, että posket punotti ja näin aamulla kun heräilin. Siellä on ollut aamuvirkku taas jauhanut paskaa musta. Siihen tiketille. 80 metriä. Se näyttää ainakin hyvältä, jos riittää matka. Sehän oli ihan tajuttoman hyvän näköinen. Se on hieno lyönti. Me jatketaan taas. Niin. Ilmeisesti jatketaan taas.
Olisi kiva osua. Ei taida riittää. Se on vähän lyhyt. Mä luulen, että me tultiin pelaa eikä kunnostaa kenttiä tänne. Täytyy Mikelle terveisiä, kato. Se näkee videolta sitten, että mä oon korjannut jäljet. Tää mennään nyt ihan sun pallolla. Kato, mä en oo screenillä. Kato! Ai, onko meillä birdin paikka? No onko? Se oli hieno. Se ihan uskomaton. Ihan uskomaton. Mun nyt tarvitaan sulta samanlainen putti kuin äsken. Nää roolit vaihtu, mä hoidan nää ja hoidan sä ne putit, mitä se oli päinvastoin se suunnitelma. Kato, tossa tullut ala. Tutu Jere ensi jaksoon sit kans vetää tän Heimon vieraana. Ne. Vaihdetaan hostiin. Mä tuun vetää nää kaikki. Eikö sekin nyt ole ihan suora putti semmoinen? Se on aika suora, ehkä melkein vasen oikea pieni. Vasen oikea pieni, siis päätän nyt kumpi. En voi molempia olla. Mä tähtäisin niinku reijän vasempaan reunaan. Oho. Kato! Siitä se birdie lähti. Solo birdie. Kyllä. Pelkästään omalla puolella. Oi! Mua kahutta. Vittu se oli hieno. Se olikin oikeesti hieno. Näet, mihin sä mua tarvit? No, just me sovittiin, että mä jatkan tästä eteenpäin tätä ohjelman tekoa. No, mutta jos mä lähden kotiin. Solo birdie. Mun täytyy sanoa, että mä oon niinku... Mä oon yllättynyt. Mä oon nähnyt... Älä ala kehu. Mä oon parempi kuin mä oon nähnyt, kun sä oot golfannut ja silloin sä et ollut noin hyvä. Ehkä sulle tekee hyvää tommonen pieni tauko. Pieni tauko, niin lepo kehittää. Se on vanha sanonta. Pari vuotta. Niin. Ei tää golfit on vaikea. Ei, se on helppo peli. Nyt on tekninen väylä. No, rajannut tästä, vittu sä et pääse niinku mitenkään lyömään tonne. No, ei vittu. Tää pitää avaa jollain rautaysillä Eihän tyyliin. tämmöisiä reikiä voi tehdä. Niin, siis sen oikein radat on ollut mielettömän hyvässä iskussa ja hyviä ratoja, mutta vai miten nää sanotaan? Väyliä. No, niin. Niin. Ja golfkenttä, tää ei oo golfrata. Vittu. Mä en oo noista sanonnoista, mutta eikö toi birdie ole kuitenkin birdie? Birdie on birdie. Sitä ei kukaan sulta pois. Mutta ei tämmösiä voi olla niinku, ettei pääse ykkösellä majoittaa tanssilattialla. Sehän tässä on vähän idea. Niin. Mutta äijähän osaa semmosen pikku slice. Niin. Tää on niin Mut jäätävä sitähän tää. pitää vaan vetää tosta noin suoraan tonne. Ja sit Siis pysäyttää ei ennen tässä auta. bunkkeria. Tässä Niin. jää tokaan lyöntiin 150 metriä. No se on täydellinen. Se oli hyvä. Erinomainen. Mä nyt yritän jotain. Joo. Jos sais vähän semmoista feidiä. Se on aika Matkaa samoin, siitä jää vähän pidemmälle niinku. Tääkin on jäätävää, että sä pääset tänne niinku väylän vasempaan reunaan, mistä on niinku 150 metriä lipulla. Siinähän me ollaan vierekkäin. Tässä on nyt ihan sama kummalla jatketaan. Sinänsä ihan sama kummalla jatketaan, mutta jatketaan Heimo sulle, että saadaan sulle vähän momentumia messiin. 168 lipulle. Sitten on oikeesti vielä aika paljon matkaa. Tää on Vähän kuin kehu äijää. Niin, toi on just toi. Mä sanoin sulle, älä kehu. Huoli pois mä laitan tosta. Nyt tarvitaan Heimo. Joo. Täydellinen. Se oli kaunis. Häh? Onko vähän pitkä? Se oli kaunis. Ihanan puhas osuma. Täytyy sanoa ensi kerran Oskulle, että meidän seisoo lähellä reikkiä, kun sä yrität sitä. Vähän meni pitkäksi, mutta kyllä me tosta vielä
Nyt vittu Raavitaan. tarvittaisiin yksi ihme. Nyt tästä sisään. Nyt vittu aika suora taas. En tiedä. Mutta ihan snadisti oikein kautta, kun se valu vähän näin päin. Joo, pikkasen. Aika suora on taas. Nöpö. On nöpö. No niin, Hemppa. Mä laitan. Kova. Mikä toi oli? Huomattavasti nolompaa jättää niinku nöpö. Hieno. Paari. Otetaan se. Me ollaan vauhdissa silti. Me tarvitaan muutama onnistuminen. Se on siinä. Kiire alkaa kyllä kohta tulee, mutta ei vielä. Ei. Jos on kiire, niin ei pidä kiirehtiä. Onko se ajan motto? Oh. Ilman, sua saa aina odottaa. Ja jos sä oot tarpeeksi tärkeä, niin kyllä sua odotetaan. No, sekin on totta. Ei ne lähde ilman sua. Ei. Hei, me oltais tänään muutenkaan lähdetty. Ne. Tänään lähdetään. 306 metriä. Aika suora par 4, se tuolla näkyy niinku liikkuu snadin vasemmalle tonne. Joo. Mut kyllä niinku oikeesti golfi on makea. Oh, ja Tämmönen kesäpäivä ajan vietettä. sitten jotenkin ainakin itsellä niin Ja perjantai vielä. mä oon alkanut vähän romantisoimaan golfia. Ennen mä olin vähän semmonen mailojen heittelijä. No mä oon ainakin ite kelannut sen niin, että mä pelaan tällä tasolla, millä mä pelaan, ja jos mä tästä haluaisin kehittyä, niin sit mun täytyisi niinku uhraa aikaa. Tällä tasolla mä pystyn pelaamaan just tälleen, mä voin olla pari vuotta pelaamatta ja tulla vetää tätä samaa. Mut sit pitäisi oikeesti panostaa sen jälkeen, jos haluaa. Et sä näin hyvin oo pelannut ikinä. No mitä tää sit on? Tällähän mä aina vedän. Paha vastatuuli. Niin on. Kyllä se vaan nakuttaa. Se on hyvä. Se on tosi hyvä. Se on siinä väylän reunassa. Ei kun väylällä. Väylä. Toi on tuommoista takuu varmaan niinku nakutusta. Mä tykkään. 5 lasta muutenkin, niin kyllä aika Niin, takuvarma nakuttaja on. Joutuu vähän nakuttaa. Sitten Oskaria kohti vaan. Se on hyvä. Sinne se rullaa. Vähän se meni ehkä puhkeamaan. Ihan jes. Tähän väylään meidän täytyy tehdä siis birdie. Se on ihan pommi varma. Toi voi olla jopa parempi toi sun linja. Siinä sulla on paljon pidemmällä, mä luulisin. Niin tuo se on. On sitä sen verran lyhyt. 45 metriä. Siihen greeni etureuna alas ja alas. Oho. Yritit oskuuta. Se on myös vaikea näissä golfissa, kun on liikaa habaa. Niin. Joo, itellä on kyllä ihan sama ongelma. Faija sanoi aikana, että ainoa pelko silloin, kun mä käyn rokotuksessa, että se pistää oikädestä. Tarvitaan sulta hei. Joo. Kama Hemppa. Huoli pois. Nyt tarvitaan. Mihin vittuun mä lyön? No, Se on hyvä. Meillä on puttipeli kunnossa. Niin. lähti vähän tonne vasariin, mutta ei se mitään. Putti sisään. Onko niinku pieni vasen oikein? Vasen oikein. Eka vasemmalle, sitten oikealle. Niin. Eli suoraan. Kova. Eipä halua nöpö. Ei ollut nöpö. Mä oon ollut niin huono puttaa. Nyt mä laitan tän sisään. Käänny sinne nyt. Ei tullut birdie. Otetaan pari. Mitäs meillä on? Me ollaan -1 edelleen. 1 birdie. Kuka sen on tehnyt?
Se on just tää, ei voi niinku tyytyä, tiedätkö, jos sä teet yhden. No mä täällä kehu sitten. Rupesit kehuun, mulla meni hetkeksi taas pasmat ihan sekaisin. No kun sä yllätit mut. Paljon meidän pitäisi olla niinku ottaa eikö vittu Mut tossa 11 tulee, pois mukaan. nyt tulee eka par vitonen. Niin näistä pitää jotain eageli. Tähän me vedetään eageli. Mä sanon näin meidän kesken, että mä oon helvetin tyytyväinen, jos me päästään baariin. 421 metriä. Tää on 2 päällä. Joo, se kääntyy tonne vasemmalle niinku tästä punaisilta, niin tässä voi oikoa jonkun verran. Tavallaan lähtis tosta niinku puiden yli. No mitäs puita noin on? Toi on kopparberry tää, mikä näkyy tässä oikealla. Eikö se on se? Siineri. Niin, sehän on siinä logossa. Onko oikeesti? Älä viitti. No on. Sen nimi on kopparberry. on. Se on niinku kolmannes takana ja me on -1. Vielä Ja -11 pitäisi vetää, niin tästä -12. -12. oskusta vasemmalla. No, se on siinä. Tää on sun heini. Joo, ja tää par vitonen, niin tässä ei avauksella on niin justiinsa, kun lyö pitkä. Hyvä. Vittu, kun se on vähän oikein. Ei oo, se oli vitun hyvä. Se oli erittäin hyvä. Katso, se meni sieltä oskusta eteenpäin, kun se kääntyi. Se olisi voinut vähän ehkä oikoa, mutta ihan jees. Siitä on alle 200 kakkoslyöntiin. Katsotaan, jos päästäis puttaa vaikka eageli. Se on 165 myötätuuli. Se on rauta 6. Niin nythän se on siellä. Nyt se oli sun. Se on hyvä, se on vähän tuohon raffiin, se on paha, mutta siellä se pomppii. Tää on aina paha paikka olla ensimmäisessä jaksossa, koska niinku hemppa on ihan ruosteessa. Alussa hosuin, lopussa väsyy. Vittuu mä lyön. Kainaa. Stop. Se on hyvä. No, tää on pörnireikä meillä. Tämmöstä niinku tonttia tuu. Tarvitaan Jere pehmeitä käsiä. Kyllä. Niitähän löytyy. Niitähän löytyy. Sehän on ihan semmonen pikkunepö. Joo. Se voi olla aika hyvä. Stop. Vielä vähän enemmän vasemman kautta. Hyvä vauhti. Nyt hempaa oikeesti siihen niinku. Mullahan on aina jotenkin Varma näissä. bird. Vedän pizzerillä. Voit Yritän laittaa sisäänkin iikeli. Kyllä siinäkin pöydisauma on nyt. Ihan snadisti vasuriin. Vai vasen Vähän oikea? reijän vasemmalle. Vasen oikea taas. Vähän keskustaa vasemmalle. Kyllä sä tiedät. Laita sisään. Ii saaken. Onko se tässä vai? Häh? Ei nyt ei kyllä pysty heittämään kiviä. Par vitonen. Paari on paari. Me tultiin hakea siis 5-9. Niin. Niin eihän me vähempää voida. Tykkään enemmän 6-9. Eiks me vedetä sillä? Vittu sä oot niin pimeä. Paaria korttiin vaan. Tää on vähän pidempi par, 3. Vittu, me tarvitaan nyt tämmönen hyvä reikä, tiiäks tähän? Semmonen 140. Vitonen vai kutonen? Ehkä Kyllä 6 se on ihan.
Vittu kun ne lennä hirveästi. No ota vitonen sit jos tuntuu. Arvaa miksi mä otan vitosen. No. Se on pakasta. Niin, totta. Kauden avaus, niin On toi kyllä, tiedätkö. Eikö toi ökyelämä? ja jos ei päästä 6-9, niin ei pelata näillä enää uudestaan. Ei sitten, Nää jos lentää pakko tonne ostaa Lampeen. uudet. Mä oon hyvä mailassa vielä. Meissähän ei oo mitään. Se näyttää hyvältä. Tuu alas. On hieno. Se on siellä No on se tanssilattialla, mutta vähän vinossa. Mutta tanssilattialla. tanssilattialla, sehän on niinku viheriöllä on aina tanssilattialla. Se on hienon näköinen. Häh? Se on Se hyvä. oli aika hyvä. Me ei olla niin hirveän hyvin ollut puttaamaan, mutta tässä se paranee. Kenttämestarikin sanoi, että ne on just vetänyt, tiedätkö, meitä varten. Älä. Ihan tikkiä. Ihan siis joo, meitä varten. Tää on kyllä niin tikkusuora kuin voi tikkusuora olla. No niin, Jermu. Just tap it in. Se meni suoraan. Suoraan sinne. Golf on kyllä peli, mikä opettaa kärsivällisyyttä. Oh. Noin. Mene sinne nyt. Olisi yritystä. Oli. Tehtaan taku. Tehtaan takuu. Joo, nää par kolmosta ei oo kyllä helpoimpia näissä. Nyt on muuten sitten semmonen seuraava väylä, että mä petyn, jos ei me tehdä pöydiä tai alla. Kuulits? Joo. Oot sä valmis? Eli par vitonen on odotettavissa. Se on par vitonen aika helppo. Lyödään vaan suoraan. Tai niin kuin ihan pöydiväylä jopa takatiiltä. Mehän lyödään niin kuin naisten tiiltä. Oot sä muuten huomannut? Vai oot sä aina lyönyt etutiiltä? Mä edän kommentoimatta ton. Tää on vaan niinku suora. Ei oo kovin pitkä. 419 metriä. Ton mopotankki käteen. Nyt saa Jerestä jyskyttää. Joo. Miten muuten sun toi drive, niin pituus, niin onko se... Siis mistä drivista puhut nyt? Siis tosta niinku Maila on pitkä. golf-lyönnestä. Niin kun mä mietin, että kumpi on isompi luku, sun elopaino vai drivin pituus? Häh? No niin, hihat tyhjäksi. On hieno. Vähän se kaartaa, mutta siinä se on. Se on hyvä. No niin Heimo, Täysiä vaan. 270. Vähän oikealla, mutta Mihin se putosi niinku? Tonne Osku ja Kärryn väliin. mä en ihan nähnyt. Jonnekin sinne se meni. Ootko käynyt pelaa tänä kesänä? Tää on mun ehkä, oisko tää 6. kierros. Oho. Niin kuin Olli sanoi, että kalenterissa ei lue muuta kuin golfia aina työpäivänä. Mä en nähnyt kyllä yhtään, missä se mun pallo tuli alas. Se tuli tänne. 155. Siitä puiden yli. No täältä itse asiassa näkyy lippu. Joo, se on tuo. Se meni lippuun kohta, mutta se oli vitun. Se oli vaan se oli huono lyönti. Sattuuhan noita mestarillekin. Sattuu. Se on hyvä. Miksi mä laitan tätä palloa noin vasuriin? Se on nurtsilla, tästä näkyy. Se on hyvä. Se on toinen 30 birdie tästä tajotaan. Kyllä me tästä pöyditään. Ei toi paha. Se on niinku... Ei oo.
Kyllä tosta Vitsi kun tais vaan mennyt tonne. nakutetaan. Toihan voi olla niinku, tostahan voi putata. Tämähän on ihan tekopaikoilla. Chippi sisään. Tuo lähipeli on ollut tänään muutenkin meidän vahvuus. Vittu kuinka vittu. Se on niinku eteenpäin. Mä laitan tätä sisään. Jos Hemppa lyöt nyt sisään, niin lähdetään lentokentälle. Lentokentällä? Niin. Mihin me lähdetään? Sä saat päättää. Se on hyvä. Ei vitsi, kun se vähän vasen. No siinä olisi birdiä sitten. Älä jaksa. Se oli kova keskellä. Oli. Tiedätkö, kun on semmonen fiilis, että Tiedän. mä oon huono ihminen. Näillä puteilla ei kyllä ei tarvii viissysistä haaveilla kyllä. Ollaan vauhdissa. Ollaan kyllä todellisessa vauhdissa. Kyllä huonomminkin vois päivä. Oho, todellakin. 9 reikää takana, 8 paaria ja 1 birdie. Ei se nyt mitään paskaa. 35 lyöntiä. Ne. Eli me tarvitaan sitten 2 birdie. 3 iigeliä ja vähän pöydää tuohon takaisin. Niin. Ei se mitään. Meillä on ollut vähän epäselvyyttä tuossa niinku tavoitteessa. Lähdetään nyt taukokiskaan ryyppään. Taka 9. Eli me ollaan nyt Yhden alle. niin. Ja meidän pitää olla 3 alle. Eli 2 birdie, Siis mä en tiedä mitä peliä, mutta meidän pitäisi olla siis 12 alle. 3 alle. Eli 6-9 on 2 alle. Eli 1 birdie tarvitaan siihen sun. Okei, no se. Eikö tää ole 7-2? 7-1. Sinne vaan. Et nyt lyödään IFK:ta takaisin puun takaa. Tai IFK kosti sulle Niin. Meinasin just sanoa, että vittu ei lyö enää kertaakaan IFK paljon. Lyönpä vahva avaus tähän. Joo. Kyllä. For! Soskuu. Tälle. Ei näe mitään yhtäkkiä. Pysähtyy se. Hyvä kun huusin vielä for, niin ei tehnyt mitään sen eteen, että olisi suojautunut. Säpsähti vaan. Ai saatana. Se oli hyvä avaus. Mennään näillä. Se muista hakea niitä sun palloja. Ei vitossa, se voi jättää sen. Oli niin paska. Tai hitkipallo voi jättää. Ne. Se on vaikea kriini, se on 2-tasoinen tosta. Ja nyt tuo lippu on vielä tuolla ihan vasemmassa reunassa. Niin kuin näet, mitä ei ole ihan helppo tontti tästä. Kään. 45 metriä. Tämähän on tää on kuin nakutettu sulle. Korkealle ja sitten se putoaa pysähtyy. Mm. Se on hyvä. Se on täydellinen. Morjes. Se oli hieno lyönti. Itse en ole hirveän tyytyväinen, jos pitäisi saada lähemmäs lippu. Tuo jotenkin, tiedätkö, ilo nähdä, kun ei onnistuu, kun sitä niin harvoin näkee. Alas. Ei sekään huono. Ihan ok. Chippiputki pöydin sisään ja pam. Se voi olla ehkä vähän helpompi putti. On täällä pikku alamäki. Mitäs se näyttää? Vasemman kautta. Eli vaan se oikein. Niin. Ja hyvä tiputus siihen. Ai.
Kama hemppa. Se on siinä. Mitä se kiersi vielä tuolta? Paari. Ollaan tyytyväisiä. Ollaan meidän vauhdissa. Kyllähän toi sun niinku asettama tavoite ja noin, niin mun mielestä mennään niinku vieraan mukaan ja meillä on nyt selvillä, mitä me niinku haetaan. Mitä me haetaan? Semmosta K18 tulosta. Edelleen 10 reikää, 9 paaria, 1 birdie. Mä oon erittäin tyytyväinen. Päivä Antti. Tää on siis... Tää on hyvä tulos, jos tykkää paskasta. Joo, nyt on mielenkiintoinen. Par 5, ei kovin pitkä, kääntyy tonne oikealle. Punasilta vielä, niin tää vähän muuttuu. Tuolla käytännössä näkyy jo 200 metrin tolppa. Et sen niin kuin oikealle puolelle. Niin toi, missä näkyy tuo valkoinen pää. Niin, sä voit tähtää melkein sitä 200 tolppaa. Tässä pääsee niin kuin aika lähellekin greeniä hyvällä avauksella. Se on päivän korkein. Oh. Se oli ihan hyvä. Nyt täytyy alkaa keskittyä taas. Hienoa. Vitsi kun se on, Menee liian vois pitkä. vähän feida. Meneekö se puskoon? Stop. Toivottavasti pysähtyy ennen. Ei perkele. Siihen olisi vähän saanut tulla sellaista koukkua. Ollaan nimittäin kusessa, jos se on siellä pusikossa. Niin. Mihin se mun meni vielä metsään vai? Siis se on tässä bunkkerin vieressä. Noniin. Se oli hyvä avaus. Sähän löit sen tonne pusikkoon vittu. Mä tiedä kuvaaks toi Osku just sitä palloa, että olisiko se tossa. No luulis kuvaa, eikä se mitään muuta sä tulet kuulla. Niin tai jos se löysi joku elämä. Okei, nyt kävi Putosi ihan hyvä nopeasti. tuuri, ettei se oo tossa puskassa, mutta mihin sä tolla lähet? Vittu, mä vedän tuosta läpi. Ei se läpi se ei mene. Mene. Ota rautamailla joku rauta 8. Lyöt se yli. Miksi sä voi luottaa mua? Yli vaan. Miksi sä toi usko mua? 160 metriä. Odotan innolla Jeren lyöntiä, että mitä Mä odotan itekin. Vai näetkö sä onks tossa? On, siinä on rako. Siinä on pieni semmonen. Ei se tarvitse tulla, niin mietin nyt. Niin. Kyllähän sä siihen osut. On se laitettu monesti pienemmästäkin sisään. Puhu lätkästä. Niin, aivan, joo. Sullahan on se, että sähän löysit paremmin suoraan syötöstä golfia. Kyllä. On pelissä. Se on hyvä. Kyllä se meni sieltä läpi. Meni. Oli se reikä. Oli. Häh? Ei paskaa puhu. Ei. Taas pomppia Ihan ok. tossa. Ihan ok. Se on chippiputti ja pirkku sisään. Eli vähän niinku tosta vasemman kautta oikein. Niin, laitat sisään. No se oikein. Jarru. Mene sisään. Ei! Se oli lähellä. Se oli hieno. Tuu. Se oli hieno. Come on, vittu on hyvä! Se on siellä! Ei! Jumalauta! Me oltais ansaittu toi. Nois! Eli nyt on birdie putit, hä? Kyllä. Tää on ollut meidän vahvinta alaa. Noniin, kama hemppa. Yes! Pöydi. Nyt ollaan siinä 6-9 vauhdissa. Hyvä pöydi, koska avaus oli hankala paikka. Oliko tää 11 jo? Oli. Ei oo monta enää jäljellä. Tää on tän kentän rankattu vaikein väylä.
Häh? 319 metriä on tästä Punasilta ja vähän kääntyy tonne Vasuriin, vähän hankala kriini, mutta ei tässä niinku semmoista... Onko se tuolla toi keltainen lippu? Mikä Joo, ei tässä oikein käytännössä muuta, että tää on tuolta keltaisilta suht pitkä parnelonen. Anna mennä vaan. Joo. Oho, Taas lähtee se vähän on korkealle. väärä väylä. Tekos ihan täysin peli. Ei se mitään, täältä tulee. Ois voinut olla vasuriin, mutta... Ei nähnyt mitään taas. Kyllä mä tuota. Sun kannattaa avaa silmän. Näkee paremmin. Ja toi on meidän lippu vai? Joo. Siinä. Tossa se on. No se on ihan jees. Se on hyvä. 72 metriä. Ei vittu. Sä saat Heppa nyt kanniskella meet vähän. Mä ajoin, huoli pois. Tippuu sieltä alas. Käänny, kato se tulee lipulle vielä. Valu. Hyvä, valje. Mitta oli hyvä. Mitäs siellä näkyy? Vasen oikein. Se on aina vaan se oikein. Vasen oikein kevyt alamäki. Eiks Aika niin? iso alamäki. Hakee vaan se sieltä yläkautta. Se on hyvä, mutta kun se on nöpö. Siellä oli hyvä. Pikkasen kovempi, niin se olisi ollut siellä. Ei me voida ottaa kuin 1 birdie enää, muuten me mennään alle 69. Noin. Ai. On se hieno, on se hieno. Pöödi. Vähän en tykkää hirveästi nostaa itteni alustalle, mutta sehän oli soolo. Se oli suola. Niin kuin oli Se oli se sama, minkä mäkin tein. Niin. Nyt me ollaan tasoissa. Joo. Tässä muuten saadaan Punasilta aika paljon antaa. On aika lähellä. Tää on Punasilta 104 metriä. Siinä on iso bunkkeri edessä, että pitää lentää. Se on 98 lipulla. Nyt täytyy sanoa, että on kyllä niinku, ei tiedä edes En mä tiedä mikä se on. on se paarin jälkeen. Se Niin. yksi. +1. Mikä se oli? Boogeyman. Boogeyman. Bugi sulla tietokoneessa. Ei oo tullut niitä lyötyä, niin en mä oikein muista. Niin. Mikä se sitten on? Tupla bugi vai? Eiks tää on niinku tää Se on hyvä. P niinku? Onks se vähän... Jäikö hodarista pienet majoneesit tonne sisäreille? Jäi vittu. Tuli niin kiire lähtö yhtäkkiä, kahvit ja kaikki jutu haukko. Sitten tossa on sun kahvit sieltä vitun Autosta. Boulevardin päässä Mukulakivillä. Piti ajaa tasaisesti. Niin, se oli mun vika. No en mä tiedä kenen vika. Et kuka tulee autoon ensinnäkin sillä, että niinku piripintaan vedetty kahvi? Noniin, holari. Joo. Lennä. Se lentää, mutta vähän vino. Mä hoidan. Hyvältä näyttää. Oi, putosko se siihen niinku? Mä veikkaan, että se oli vähän vajaa. Musta tuntuu vähän, että se oli pikkasen vajaa. Suunta oli hyvä. No sit vielä matkaa. Niin kato, se jäi vielä tohon ylähyllylle, sit se pysähtyi kun se ei. Ois vähän rullannut siitä alas. Se oli ihan ok. Vähän pidempi, niin se olisi vähän rullannut vielä tonne. Niin hyvä lyönti, jos tykkää paskasta. Niin. Nyt eihän tää edes screenillä.
Taas sama. Vasen oikein. Niin täällä on pelkkiä vasen oikein. Nöpö. Mene. Mene. Vittu, kun se olisi ollut kovempi, se olisi mennyt. Vittu. Se oli Ui saakeli, siinä oli yritystä. Siinä oli. Siinä oli. No seuraava. Paljon meillä on jäljellä? 6-6. The number of the beast. Woe to you, earth and sea, for devil sends the beast with wrath. Tiedätkö, kun laulaa? Iron Maiden ei annetaan sen laulaa. Niin, annetaan sen laulaa jatkossa. Mitäs me ollaan? 3 alle. Joo. Yksi, mistä täytyy niinku sanoa, että yllättynyt, että ei oo yhtään bogia vielä. Mä käyn tuossa vessassa. No ei me niitä. Tää pitäis olla melkein niinku greenille lyötävä. Lippuhan näkyy tuolla. Tiedätkö mihin sä lyöt? Sä lyöt tohon No maaliin. tuota palloa. Sä lyöt tohon maaliin. Ehkä voi jopa vähän sen vasemmalta puolelta. Mitkä puut ne on? Tai ne ei puita, ne on pensaita. Niin no. Mitkä pensaat? On tommoset tuijat. Tuijat? Aika hyvä arvaus. Tai silleen, et varmaan tiedä mitään muuta kuin Tuija pensaa. No ei tää nyt mikään vitun luontodokumentti. Biologia tunti samalla. Sehän on golfin hienous myös just, että tässä niinku oppii tuntea luontoa ja Niin ja hyvin on tarttunut. puustoa ja Hyvin kasvistoa. on tarttunut vielä. Joo, mä en tiedä mikä on koivu. Mä en tiedä kuin Jukka koivu. Joulukuusi. Kyllä mä tiedän karimäntyjä. Vittu mä olisin vielä tuohon hiekkaista, jos kertaakaan käynyt hiekalla. On muuten pelattu aika hyvin siis loppupeleissä. No ollaan. Hifkipallokin on talles vielä. Niin. Sun No ja pitää vielä kerran kokeilla siellä. No kun kaivaa itsellensä sitä kuoppaa. Niin. Jumalauta! Sä pyysit siihen maaliin ja se meni sinne katon vittuun mikä lyönti. On se. Se laittaa. Vielä kun muistaisit ton Tiinnosta. Jokaisella on homma. Hihat tyhjäksi. Se oli vielä parempi. En tiedä, olisi voinut varmaan oikoa vähän vielä lisääkin, mutta se oli hyvä lyötä. Meille sopii tuo, kun otetaan vähän rennosti, heitetään läppää, niin sit niinku tiedät, se lähtee noin lyönnitkin tolleen. Ei yritetä liikaa. Niin, semmos. Loppuu se jäykistely. Voi olla, että mä oon kuule bunkkerissa. Ei kai. Mä oon bunkkerissa, mä sain sitä mitä tilattiin. Kato tossa. No, nyt sä pääst sinne. Se pitää olla varovainen omien toiveittenkin kanssa, kun näyttää toteutuva. Vittu, me tarvittais yksi joku maaginen. Tästä näin on sisään. Sisään, joo. No niin, mikä on game plan? Taikuutta. Kyllä me tarvitaan yksi semmonen vittu oikeesti päivän maagisin lyönti, semmonen sisään. No se ei mene lähellekään. Voiko ottaa uudestaan? Pitäis olla se vaikeampaa kuin... Kova. Mikä pomppu? Ei se ollut kova, se mitta oli ihan hyvä. Kyllä mä toot. Pöydin paikoilla. Vielä niinku on tontti. Arvaa mitä, Jere? Vasen oikein. Ei oo. Oikea vasen. Älä. On. Se on siellä. Ei ole. Huijasiks mä sua? Oliko se suora? Kaunista. Se on birdie. Mutta täytyy sanoa, että ei me ihan niin hyvin olla. Aika laimea tää meidän niinku reaktio tähän birdieen. No ei, mun mielestä on peruskauraa, niin siis. 3 birdiä 5 väylästä.
Me ollaan jo -4. Tulee par 3. 125 metriä. Iso kriini. Tää on kuin tehty sulle tää väylä. Se on siinä. Noniin. Se on hyvä. Se on hyvä. Kato. Ihan uskomaton lyönti. Ihan uskomaton lyönti. Aika hyvältä näyttää sekin. Kato. Oi, kun olis pinni. Taas. Rentoa läpäheittoa ennen lyöntejä. Ihan unelmaa. Ei sitä vaikeampaa. Sitten kun tullaan niinku suorittaa ja pelaa jotain kisaa, niin vittu. Niin heti kun sä mainitsit siitä 6-9, niin me ollaan vedetty niinku ihan reilusti alle. Kyllä. Kato, äijällä on tossa pari metriä. Tarviiks mun edes tulla sinne? En usko. Se on taas semmonen lievä vasen oikein. Eikö se oo? Pieni ylämäki vasen oikein. Venäjä mä katon vielä. Kyllä mäkin sen niinku vasemman kautta puhutaan. Niin ihan snadi. Hieno! Mene, älä jaksa. Älä jaksa. Mut sä paikkaat tuon. Kyllä mä tän paikkaan. Älä lyö ikinä alta. En paikan. Paari. Nyt on kentä hienoin väylä seuraava. Ampataan veden yli. Ai. Tän pystyy avaa siis niin kuin ykkösellä päälle takatieltäkin. Kato, tästä lähtee. Mulla on kyllä nyt vähän 2 vaiheen mun mailavalinta. Kyllä mä nyt tuolla hybridi varmaan lyö. Lennä. Tummat. Kato. Hyvä pomppu. Hyvä. Ei ollut hyvä. Nyt mä voin vetää Olisi huolta. pitänyt mennä vähän pidemmälle. Kerkes vähän jäätyä paikat jo. Tuliko screenillä ala? Ei tullut, jäi siihen reunaan vaan. Okei. Okay. Se on itse asiassa tosi hyvällä paikkaa, koska Meidän nyt kun toi lähilyönnit lippu on tuo täydellinen. Eikö se on tuolla asti? Ihan hyvin sekin löytyy. Hän pitää vaan mennä autolta. Sehän oli todella hyvä. Se on vähän siinä ja siinä, onko se putti hommi? Kyllä mä luulen, että se taitaa vähän niinku puttautua. Sä oot tullut tohon alas. Vihdoin ja viimein. Meinaatko putata? Vähän vasen oikein. Mä meinaan kyllä putata. Meinaatko? Perkele. Vauhti oli hyvä. Se ei oikein kääntynyt mihinkään. Niin, no mä luulen, että se olisi lähtenyt vähän näin. Mene. Pöydiputti. Älä. Vittu ja vittu. Delete. Eikö se aika paljon kääntynyt? System error. Noin. Hienoa. Se on birdie. Mitä me ollaan 5 alle? Niin, jotain sellaista. Birdie-korttiin ja Menoksi. Vittu, me ollaan tää takaysi tultu ihan hyvin. Jumalautaa. meillä on paari birdie, paari, Birdie. birdie paari. Birdie.
Ja nyt on pöydi. Ei kun mitä? Joo. Ei kun me pelattiin paari tai par kolmonen, eikö se? Olis toi par kolmonen? Se edellinen. Eikö se ollut paari? Oli. Jos menee bunkkerin taakse, niin on täydellinen. Oi, se jäi bunkkeri. Toivottavasti mulle väärä maila. Toi on iso lyönti sit. Oo. Vasuria. Ei ollut hyvä. Mutta tosta pääsee lipulla. Kyllä. Var vitskani. Se oli vielä hyvä lyönti se summa. Se oli niin korkea, niin se ei jaksanut ihan. Mä oikein niinku, tiedätkö, mä vähän säästin siihen niinku. Mä ajattelin, että en mä osaa katsoa näitä etäisyyksiä ollenkaan. Se on ihan hyvä jatkaa. 175 on matkaa tästä. Siinä on iso bunkkeri tossa edessä. Tuolla on. Ihan vitusti matkaa. Mä lyön tuohon hiekkaesteeseen, mikä tossa on tossa edessä. Jos tulee sieltä. Kyllä se poppii meni hyvin sinne. Onks tää par nelonen? Par vitonen. Oho. Sitten me otetaan päivän eka iikeli, hei. Juu. Pompi hyvin. Eikö se pomppinut? Se näytti aika hyvältä. Se on aika hyvä. Ei edes hyvältä, vaan niinku erinomaiselta. Erittäin hyvältä. Iikeli putti maistuisi tähän. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Oi, ja se on niin vitun kova. Ei ollut ihan pehmoiset kädet. Heimo, sä kannat tän. Huoli pois. Sä oot meidät sinne lyönytkin, niin lyönyt vittu meidät poiskin sieltä. Joo. No. Hyvä. Vitsi mikä pomppu. Yllättävän pitkälle se liuku sit kuitenkin. Pas sisään sen. Vittu, lyönyt kovempaa, saatana kun se olisi mennyt. Vittu. Hyvä linja. Se oli helvetin hyvä. No. Laita birdie nyt meille. No. Yes. Noin. Kova Se oli keskellä. hieno. Kova keskellä. Ai että. Saa olla ylpeä parista. Takaysi on ollut aika hienoa Vittu tekemään. niin. Hei. Mutta ei voi niinku kesälomien jälkeen tai tästä niinku kylmiltä oikein enempää odottaakaan. Ei pirkkukorttiin. Taas mennä. 103 metriä alamäkeä. Mikä Mikä? sä lyöt? P-llä vai? Ei. Rauta ysillä. Häh? Golfmailla. Vittu. Sitten vielä hyvä päätös tälle kierrokselle. Paljon me ollaan järjennut? Me ollaan aika hyvin noustu kyllä nyt taulukossa. Ollaan 6 vai 7 alle jopa. Jotain semmoista. 5-9 me ei enää päästä. Siihen me ei päästä. Eikä päästä 6-9. Mut mä oon tyytyväinen, me ei oo tehty yhtään bogia. Ei oo. Ei me olla mitään bugimäitä. Bugimään. Sun ei tarvii vieläkään oppia, että mikä se bogi on. Mikä tuli? Vaada mailla. Millä sä lyöt oikeesti? Mä lyön 50. Tää? 50. Oikeesti. 100 metriä. Vähän ylhäältä. On kyllä erikoinen veijari. Ehkä löysin 5-2. Vittu kuinka paska. Vittu.
Nyt ei mä oikeasti siihen ihan vittu lipun viereen. Tai ihan huulilla. Laitetaan sinne. Tuu sisään. Älä käänny sinne. Oh my god. No joo. Tätä mä en niinku ymmärrä. Paskaa se on, ei se siitä miksikään muu. Sun pallolla mennään. Otatko sulla tuonne hiekkaa vai? Aika joo. Joo. Ei huono. Ei ollenkaan huono. Pehmeät kädet. Oo. Kato Jere soolo. Sä vedit siitä ohi, jätit sit tommosen mulle tohon viimein. Otat sen paari, hei, ei voida yhtään bugia ottaa, niin anna mennä nyt. No, miksi sä jätit mulle tämmösen? No pikku painekattila siihen viimeiseen. Ihan oikeasti hemppa. Yes. Paineella parhaimmillaan. Kiitos. Jerehan on siis mä ajattelin tiiäksä, että mikä sopis sulle nyt. Ja sä voisit olla tiiäksä mallina. Tää mallihommia. Kyllä. Saisit vaikka johonkin valmennusryhmään, niin hyvä se, se ennenkuva.